Tänään mä kuvaan teille My Day-videon. Tänään on perjantai 8.7. Ja kello on tapa 10. Mä oon just herännyt äsken. Ja tosiaan tää on mun eka My Day-video, jonka mä kuvaan. Toivotaan, että tästä vähän kiva. Ja toivottavasti tästä päivästä tulee myös mukava. Eli ylös, ulos ja lenkille. Me ollaan Janen kanssa nyt lenkillä. Ja Jane on tosiaan meillä nyt viikon hoidossa. Katot. Jane! Jane ei hirveästi ulkona oikeastaan välitä, että mitä tapahtuu. Se vaan menee eteenpäin. Ja menee. Tuu Jane, mennään tänne. Tänne suuntaan. Tule. Tule. Mennään tänne suuntaan. No niin, ja sitten pesän kosmot. Ihan vedellä vaan. Ja sitten mä laitan semmoista päivävoidetta. Tällaista. Tää on tosi hyvää mun mielestä. Se on vähän hassu semmonen tuoksu. Muuten tää on ihan hyvä rasva. Just sopivasti kosteuttaa kasvoja. Ja sitten pestään hampaat. Sain vihdoin viimein kahvia. Minä yleensä sain aamuisin yhden kahvia. Mulla on aika hieno tämmönen Real Madrid-muki. Se on nyt harvoin jalkapallojoukkoja, mitä mä oikeasti kannatan. Mä itse asiassa taisin nähdä viime ajalta unta, että me oltiin jo niin Joonaksen kanssa Euroopassa kiertelemässä, niin mentiin katsoa Real Madridin peliä. Ja tän jälkeen oikeastaan mä voisin mennä vaikka koneella ja sit syödä ja meikkailla. No niin, nyt mä oon koneella. Mä ajattelin olla koneella ehkä joku pari tuntia. Tehdään vähän blogihommiin ja semmoista. Tässä mun uusin postaus nyt vireillä. Ja sitten mulla on tämmönen hyvä soittolista, tämmönen kuin Sunshine's Paradise. Tää on tosi hyvä soittolista. Tää on kaikki tosi kesäisiä, kivoja kappaleita. Mut joo, jatketaan kohta, kun mä näytän teille, että minkälaista aamupalaa mä syön. No niin, jos vihdoin viimein saisi tätä aamupalaa. Eli kellohan on nyt jotain jo 12. Ja mä alan vasta nyt syömään aamupalaa, kyllä mä normaalisti syön vähän aikaisemmin, mutta mulla kesti vähän tuolla koneella. Eli tossa on mun aamupala. Siinä on mehu. Sitten siinä on leipää, missä on kurkkuu ja juustoa ja salattia. Ja sit mulla on Alpron tommonen, onks toi nyt tollanen rahka. Toi on tosi hyvän makusta, mä tykkään siitä mustaherukastakin. Ja nyt mä voisin oikeastaan alkaa syömään tää aamupala, mulla alkaa olla jo vähän nälkä. Jos nyt vihdoin viimein pääsin sitten vähän meikkailee sekä laittaa mun hiuksia. Mulla on tästä meikit valmiina ja hiusten laittojutut valmiina ja ajattelin laittaa tänään vähän luomiväriikin ja eyelinerit ja sellaista, niin seuraavalla kerralla kun näette mut videolla, niin mä hankin sitten vähän erinäköinen. No niin, nyt mä oon vihdoin viimein saanut meikattua laittua mun hiukset. Mulla on vähän eyelineria ja luomiväriä ja sitten mulla on nyksiin tollaista lipcreamia. Ja sitten mä oon saanut laitettua mun hiukset myös. Ja nyt voitais katsoa vähän minkälainen asu mulla on. Elikkä mulla on tällainen musta mekko ja sen kanssa tällaiset mustat balleriinat. Ja sitten mulla on tää farkkutakki, mikä on ollut nyt tosi suosittu mun päällä. Ja sit mulla on tää mun ihana uusi harmaa laukku. Ja mä oon tosiaan lähdössä moikkaa Jasua tonne keskustaan. Elikkä palaillaan sit sieltä.
oon vihdoin viimein päässyt kotiin. Mä oon Jansku tässä mun kaverina. Mä olin tosiaan keskustassa sun kanssa. Me käytiin syömässä, jätskillä sekä kuvailemassa. Aika tommosia perusjuttuja. Sit sen jälkeen mä kävin kaupassa. Ja nyt mä oon hetken hengannut tässä kotona Joonaksen kanssa. Se ei halunnut tulla tähän videolle. Mä ajetaan katsoa seuraavaksi tämmöstä sarjaa kuin Under the Dome. Mulla on katsottu sitä jo jonkun verran. Se on ollut aika hyvä sarja. Sitten mulla on tässä vähän herkkuja. Mulla on sipsiä, limunkismet. Ja sit naposteluporkkanat ja dippiä. Aika perus tommonen perjantai-illan viettotapa. Tänään on tullut vähän herkuteltua. Mut sitten onneksi ravintolasta tuli syötyä salattia. Vähän kamera heiluu. Jansku on aina tässä kaverina, se tykkää ainakin olla videoissa. Ja suunnitelmissa on jo katsoa vähän telkkaria ja mennä saunaan ja tällaista. Vielä varmaan yhden pikkusen videoklipin teille kuvaan. Moi! Me ollaan Joonaksen ja Janen kanssa iltalenkillä metsässä. Ne menee tuolla pitkällä jo, kun meidän kuvat tätä videoa. Mulla on ollut tänään tosi kiva vapaapäivä. Mä oon tehnyt kaikkea kivaa ja oli just silleen sopivan rento vapaapäivä. Tää oli tosiaan mun eka My Day-video ja mä toivon tosi paljon, että tykkäsitte tästä. Tätä oli kiva katsella. Palataan sitten taas seuraavassa videossa. Moikka!